No niin, Sokkojotti täällä taas päivää ja nyt lähdetään vihdosta viimein purkamaan tätä Monzan GPtä, eli Italian GPtä. Pahoittelut, että tämä tulee vähän tälleen myöhässä, mutta on ollut vähän muuta tekemistä, niin ei ole kerinyt tekemään tätä. Niin nyt lähdetään sitten purkamaan vähän, että mitä siellä Italiassa oikein tapahtui ja olikohan kauden 14 GP. Voisin tuosta tarkistaa äkkiä. En ole ihan varma, mutta pian se selviää tästä näin. Ja se on kauden 14 GP tosiaan. Ja mennään nyt katsomaan, mitä siellä ekoisereineissä tapahtui. Ja en nyt kerinyt oikein seuraamaan niitä kunnolla, kun tosiaan töissä oli. Ja siellä meni ihan hyvin Räikkösellä, että Räikkönen oli kolmas ekassa harjoituksissa ja jäi vajaa sekunnin Rosbergista. Ja ekassa harjoituksissa vedettiin jo 0,4 sadasosaa nopeammin kuin viime vuoden paalupaikka-aika ja näin edelleen. Mitäs tää luki? Ei täällä oikein silleen mitään tapahtunut, että kokeiltiin pitkiä vetoja ja vähän aikaa jo vetoi varmaan, en ole ihan varma, mutta 16 kierrosta Räikkönen saa kasa ja Rosberg 34,7 kierrosta, Lewis Hamilton toisena 0,203 perässä Rosbergi 36 kiekkaa ja sitten täällä on, missä se Bottas on, siellä 7 Bottas ekoisharjoituksissa 37 kierrosta, että aika hyvin saanut kierroksia kasa, että Räikkösellä aika paljon eroa kärkeä ja saatiin kuulla myös uutisia, että Felipe Massa lopettaa tähän kauteen uransa ja ei enää siis tule jatkamaan millään tapaa autourheiluparissa vissiinkään ainakin sen puheiden perusteella. Ja näin sitten Massan 15 kautta kestävä F1-ura on sitten tänä vuonna loppumassa, joten ihan kohtuu hyvä ura, että 2008 oli mahis olla maailmanmestari, mutta Hamilton veti sitten Brasilia GP:ssä viimeisellä kierroksella sen viidennen sijaan ja siihen murskautui Massan maailmanmestaruus, mutta hyvä ura on tehnyt kuski ja erittäin hyvä kuljettaja ollut ja niin kuin kaikki sanoneet, se on vähän aliarvostettu kuljettaja, että oikeasti Massa on tosi nopea, kun sillä on hyvä auto alla, niin vähän jäänyt kakkoskuskin varjoa aina. Mutta ihan hyvä kuski ja hyvät jatkot vaan Massalle ja näin edelleen. Sitten toiset harjoitukset, siellä oli vissi haastatteluissa Räikkönen sanoi, että auto ok ja vähän oli keltaiset liput häiritsemässä kuulemma ja semmoista ja ei oikein saanut kunnolla aikaa ja Hamilton nyt tällä kertaa kärjessä 1.22.801. Vähän nipisti pois Rosbergin eka harjoituksen kärkiäästä ja Rosberg toisena 0,193 ääneen 42 kiekkaa, Vetteli kolmas 0,453 33 kiekkaa vetänyt, Räikkönen neljäs 0,626 28 kiekkaa ja sitten Red Bullit takana Verstappen viides, Ricciardo kuudes melkein sekunnin ääneenä, Ricciardo jäi yli sekunnin. Ihan hyvät kierrosmäärät, että siellä vedettiin, vedettiin näitä pitkiä vetoja ja renkaat vissiin kuulemma kesti ihan hyvin, että no vähän ne pehmeät renkaat eli punaiset renkaat vähän suli alle ehkä välillä. Tai no ei nyt sulannut, kun ne veti siellä, veti kumminkin melkein 20 kierrosta veti siellä punaisella renkaalla, että Hamilton veti siellä. Näin tästäkin semmoisen puoli tuntia tästä harjoituksesta, että tai 45 minuuttia, niin ne veteli siellä pitkiä vetoja. Ihan hyvältä vaikuttaa näin Ferrari ja Mersun osalta, että Ferrari nyt lähempänä Mersuja, että ei se oikein haastajia ole takana, kun Red Bullilla on toi voimalähde semmonen, että se ei oikein pääse oikeuksiin se tolla radalla, kun siellä ei ole niin paljon tehoja verrattuna Ferrari ja Mercedekseen. Ja Valtteri Bottas 8.41 kiekkaa veti
jäi 1 sekunti 498, eli puolitoista sekkaa about melkein. Ja 41 kiekkaa tosiaan, että aika hyvin mennyt. Ja ainakin kierroksia ainakin on saanut kasaan toi tuo Bottas hyvin ja sai kasaan. Ja massa sitten ei oikein saanut mitään, kun sillä oli moottoriongelmia. Sitten vielä lisätä tähän, että Räikkösellä oli kauden viimeinen voimalähde vissi, että kyllä sieltäkin vissiin rankkua tulossa seuraaviin kisoihin, että saas nyt nähdä. Ja näin sitten siirryttiinkin jo lauantaihin, eli kolmas reeneihin, ja siellä taas oli siellä oli taas ilmoitus hommia, että Button jättää kisaurakkaansa tähän kauteen, eli Button siirtynyt McLarenilla pelkästään testihommiin ja auton kehittämiseen. Ja että Button sitten nähdään niissä rooleissa siinä ensi vuonna, ettei enää ajele kisoissa enää, että siellä nousee Stoffel Van Dorn, kun se oli. Ei se ollut Van Dorn, kun se oli tää. Pitäisi ottaa selvää, kuka se oli, en mä muista. Ei se Van Dorn ollut kyllä. Mutta sieltä nousee kumminkin se nuori lupaus McLarenille, joka voitti viime vuonna vissiin GP2-sarjaa. Kuulemma ihan ylivoimaisesti. Kolmas harjoituksessa, mitä ihmeitä siellä vedettiin aikaa jo kierroksiin pääasiassa. Crossia nyt siellä liukuu hiekalle, että se lähti perään alta. Ja jäi sinne sitten harjoituksissa. Tuossa voitaisiin nyt ottaa tuo Renaultti, niin aika huono näyttää tuo Renaultin tilanne, että auto on tosi huono ajettava ja niin kuin lähetyksessä sanottiin, niin tekee tuplamäärä töitä verrattuna noihin kärkikuskeja autoihin, että siellä on sen verran huono se pito ja tauvoro se, että ei ne oikein saa pidetty niitä autoja hanskassa ja koko ajan renkaat lukossa ja perä vetää siellä sun täällä ja näin edelleen, mutta kolmosharjoituksessa sitten Hamilton veti 1.22.008, eli mennään jo melkein sekunti lujempaa kuin viime vuoden paalupaikka-aikaa, ja Hamilton veti 14 kiekkaa, Rosberg toisena 0.393 jäänyt, 17 kiekkaa, Vetteli kolmas 0.938, 13 kiekkaa, melkein sekunnin jäänyt jo, Räikkönen jääkin sitten yli sekunnin, eli 1.141, eli sekunti 12 kiekkaa, Bottas veti 20 kiekkaa, oli viides jopa, 1.492, Massa Williamsilla kuudes, 1.363, 19 kiekkaa, sitten tuleekin Red Bullit 7-8 rikkiä raikana ja sitten Verstappen melkein 2 sekkaa jäänyt. Ei kai siinä mitään ihmeitä ollut, että tuossahan tuo lukee Hamilton aikaa liittää hänen vuoden aikaisen paalupaikka tuloksessa hurjalla 1.4 sekunnin erolla. Ja aika paljon kehittynyt nuo autot siitä viime vuodesta. Mutta aika siinä, mennään nyt tähän pidemmittä puhetta nyt tähän aikaan jo, ettei tule ihan hirveä pitkää videoa. Ja aikaa jo tähän starttasi ja Esteban Ocon nyt oli eka, joka ei saanut aikaa, että sillä oli jotain ongelmia autonsa kanssa. Ja Renaultti putosi heti kättelyssä, että ne ei saanut mitään oikein aikaiseksi taaskaan. Ja se on niin, auto on niin huono ajettava, että ei ne oikein saa mitään sillä aikaa. Ja näin edelleen. Ja Kviatti on toinen potkuuhan alla, mutta ei nyt oikeasti ole saamassa mitään potkuja ainakaan tällä kaudella. Ja 17 Kviatti, että ei kulje oikein, kun sitten katsotaan missä Sainz on. Sainz on siinä se edellä 16. No ei se nyt niin kovin huonosti mennyt, mutta ihan hyvinhän se meni loppujen lopuksi Kviatilla, että ei se Sainz nyt kovin kauas päässyt siellä. Ja taas täällä on yllättävä yllätys oli aika, jossa toi Pascal Wehrlein Manorilla 14. Ja se on ihan tosi hyvin, että Esteban Ocon nyt ei päässyt edes haastamaan, kun sillä oli autokassa ongelmia. Ja tosi hyvä suoritus Wehrlainilta taas, että Manoretkin kulkee noin lujaa jopa. Ja Alonso
13 Crossiaan 12 Felipe-massa 11, mikä oli yllätys, että Massa on päässyt edes vikaa osioon. Ja Haaskuski Esteban Gutierrez pääsi vikaa osioon, että se on aika hyvä suoritus sattunut. Ja Massa nyt ei oikein ole kulkenut, ei sillä vissiin reinikään oikein parhaasti mahdollisesti mennyt, kun sillä oli moottoriongelmia. Ja Massa sitten lopulta putosi, mikä oli aika yllättävää. Ja vikasosiossa sitten, niin se oli aika mielenkiintoista katsoa. Räikkönen veti ekas vedois, veti Vetteliin lujempaa, että se oli, Räikkönen oli kolmas ekoissa vedoissa jo. Ja Hamilton oli ylivoimainen kärkikuljettaja ekas vedoissa ja Rosberg siellä toisena tietysti. Valtteri Bottas veti kyllä hienosti aikaa, että se veti elämänsä aikaa jo, että se oli jo eka osio, ekojen vetojen jälkeen viides. Se vähän yllätti Bottasta itsekin, että miten meni noin hyvin aikaa jo, että kun ei se odottanut edes noin hyvää sijoitusta, mutta pääsi Ricciardo ja Verstappen edelleen, eli Ricciardo oli kuudessa ja Verstappen seitsemässä. Että hyvin meni, ja sitten toiset vedot, kun lähdettiin vetämään, niin Räikkönen jäi sitten loppujen lopuksi Vettelistä vähän sen, ja Vetteli sai sillä vikalla vedolla just vedetty se riittävän ero, että se pääsi kolmanneksi Vetteliin. Räikkönen sitten lopulta neljäs ja Bottas viides ja Ricciardo kuudes, Verstappen seitsemäs, Sergio Perez kahdeksas, Nico Hülkenberg yhdeksäs ja Esteban Gutierrez kymmenes. 2 sekuntia Gutierrez jäi paalupaikka ajasta, että aika isot erot tuossa keskikastissa ja Räikkönenkin melkein sekunnin jäi. Eli hän nyt veti ihan törkeen lujaa veti aikaa jossa ja sille on huikea itseluottamus, että niin kuin hyvä aikaa jo oli ja todella hyvä ja Räikkönen vihdoin nyt on ruvennut onnistunut aikaa jossa, että nyt ei mene niin huonosti noin aikaa jos mitä silloin ennen mennyt ja rupeaa pikkuhiljaa istumaan toi autokin käteen ja Vettelikin rupeaa päihittämään sillä autolla pikkuhiljaa, että tosi hyvin tullut Räikkönen takaisin noihin aikaa joihin ainakin, että tosi hyvin mennyt nyt aikaa jo tässä viimeisen parin osakilpailun aikana ja Mersu nyt ei vaan ikävä kyllä päästä haastamaan, ne menee niin lujaa, että ei mitään mahista mennä haastamaan ja sille vaan ei voi mahda mitään, että ne on tehnyt taas vähän liian hyvän auton ja vähän harmittaa kyllä, että kun tommos dominointia on, mutta jep, ei kai siinä mennä sitten tohon kisaan nyt kattelemaan ja lähtöhän oli aikamoinen lähtö, että Hamilton jäi viivalle. Ei saanut kunnon lähtöä, sillä jäi renkaat sutimaan. Ja sieltä kuittasi sitten Rosberg kärkeen ja Vetteli toiseksi ja Räikkönen kolmanneksi. Ja Bottaskin oli siinä neljäs ja sitten oli Ricciardokin oli jo viides siinä. Ja Hamilton sitten punnari sieltä kumminkin ylöspäin. Että se oli Hamiltonille katastrofi lähtö, että Hamiltonin katastrofilähtö ja se itsekin ihmetteli, että miten se jäi tolleen viivalle ja näin edelleen. Ja nyt jos noista renkaista puhutaan, niin Mersusta lähti kovilla renkaalla eli softirenkaalla kisaa, että kaikki muut lähti sitten kärkikymmeniköstä lähti supersofteilla. Ja siinä oli Mersun etu, koska ne pystyi vetämään kakkosaikaa, jossa pystyi vetämään kovilla renkaalla ja kaikki muut veti supersofteilla, niin siinä oli Mersun etukisaa ja hyvin hyödynsi Rosberg, että pääsi heti kärkeen lähtemään ja repi jopa eroakin muihin. Ja eikä siinä aika Mersun ylivoimaahan tuo kisakin oli sitten loppujen lopuksi. Kisassa ei nyt oikeastaan mitään silleen kauheasti tapahtunut mitään muuta kuin, että odoteltiin parikkokäytä ja tommosia. Ja siellä nyt oliko se, juu ainakin, Wehrlein keskeytti, Nasr keskeytti, Palmeri keskeytti, Kwiatki keskeytti. Wehrlein vissi jotain moottoriongelmia kanssa. Näin edelleen. No, ei, tossa kisa oli semmonen aika köröttely vaan, että siellä oli Mersut oli yhdellä
pysähdyksellä, että ne kävi vaan yhden kerran varikolla vaihtoon pehmeästä niin kovin renkaisin ja veti kisan loppuun asti. Ja Rosberg nyt veti sen verran isot erot, että Hamilton ei päässyt ahdistelemaan, että Hamilton joutui ohittaa ihan Ferrarit. Ja... Mut sit se taas meni siihen, että Mercedes pystyi taktikoimaan, kun niin oli vain yksi pysähdys, niin Ferrarit joutui tulla toisen kerran varikolle kumminkin. Niin... Se, siinä meni sekin taistelu sitten, että se oli vaan Räikkösellä Vetteli takana ajelua ja semmoista koko kisa-aikaa, että ei Räikkönen päässyt oikein haastamaan edes Vetteliä missään vaiheessa. Ja se meni vähän semmoiseksi ajeluksi vaan Räikkösen osalta. Ja kaikista jännittävin mikä oli, niin oli toi Ricciardo Bottas taistelu. Ja siinä sitten loppujen lopuksi tuo Ricciardo meni hakemaan pehmeät renkaat pikalle stintille, eli supersofti. Ja Bottaksella oli kovemmat renkaat, niin loppujen lopuksi Ricciardo kuittasi ohi Bottaksesta aika semmoisella hienolla ohituksella tuohon ekaa sikaan. Ja pitkältä lähti syöksymään sinne, mutta sitten otti loppujen lopuksi paikan siitä itsellensä. Ja näin ollen Bottas sitten oli lopputuloksissa kuudes, että Ricciardo siellä pääsi ohi ja sitten siinä oli se mielenkiintoisin taistelu oikeastaan. Ja Räikkönen hienosti neljäs, Vetteli kolmas ja Rosberg nyt otti 21 voittonsa ja ohitti Räikkösen ja Häkkisen voittotilastoissa. Ja että semmoinen hieno saavutus Rosbergiltäkin. Ja eka voitto Monzassa ja siitä on hyvä lähteä jatkamaan muihin kisoihin, että MM-sarjassakin kaventui pistetilanne Hamiltonin kahteen pisteeseen, että Hamilton oli nyt toinen ja pystyi sen toisen sijaan ottamaan sillä yhden pysähdyksen taktiikalla. Mutta mielenkiintoiseksi menee tuot MM-sarjan taisteluja. Bottas nyt olisi ollut mahis viidenteen sijaan, mutta ei vauhti nyt riittänyt tällä kertaa. Ja Verstappen sitten seitsemässä, Perez kahdeksas, Massa yhdeksäs ja Hulkenberg kymmenes. Alonso oli vähän ongelmia tiimissä kanssa, että hän vain nauroi, kun oli ottamassa. Tuli, että voimme ottaa Grosjeanin kiinni vielä ja voi tulla vastaan ja Alonso vaan nauroi tiimiradioon, että Alonso on vähän turhautunut näköä, että kun ei oikein tuo McLaren kulje mihinkään, niin se on vähän turhautunut sinne, että aika huonoa käytöstä, että joo, semmonen kisa oli ja oli aika tylsä kisa, että omasta mielestä ehkä, mutta silti ihan hyvä suomalaissijoitus, että kumminkin Räikkönen neljässä, Bottas kuudes, niin se on jo tosi hyvin noilla autoilla, kun miettii, että Bottas ja Williamsikin ei pitänyt edes olla periaatteessa noin korkealla, mutta silti oli. Ja Ferrari nyt siellä Mercedesen takana. Ja tossa nyt erottu, kun Red Bullille ei ole niin hyvä toi voimalähde, niin siinä se erottu se ero sitten. Ja näin edelleen. Ja tosiaan Hamilton nyt 250 pistettä ja Rosbergille 248. Ja Ricciardo on kiilannut jo kolmanneksi tuohon MM-sarjaan, että 161 pinnaa Vetteli 443, Räikkönen 536 pinnaa. Bottas 7. Verstappen 6. MM-sarjassa ja näin edelleen. Ja valmistajissa nyt Mersu on 498 pinnaa, eli on tossa nyt semmonen, mitä tossa tulee, pari sataa pinnaa. Ero on Red Bulli, eli Red Bulli näköjään toisena valmistajasarjassa ja Ferrari kolmantena, että aika hyvin tuolla Red Bulli menee loppujen lopuksi. Toi Williams on neljäntenä, Force India viides, McLaren kuudes jopa, sekin on jo aika hyviä. Näin edelleen, semmonen oli Monzan kisa, että seuraavaksi sitten mennään Singaporeen ja siellä pitäisi sitten ainakin viime vuoden mukaan, niin Mersuhan siellä ei kulkenut yhtään mihinkään. Että saa nähdä, kulkeeko sitten tänä vuonna.
mutta siellä ainakin taas erot tasoittuu, että Red Bull tulee siellä olemaan vahva, että voi jopa olla Ferrariden edelläkin, koska siellä on oikeasti vähän ajettavaakin mutkaa ja Ferrari on, no on siellä vähän suoraakin, mutta ei nyt läheskään niin paljon kuin Monzassa, niin siellä erottuu taas ne autot, millä on enemmän downforcea, niin ne taas erottuu sieltä aika hyvin edukseen, että saas nyt nähdä, että mitä siellä tapahtuu, mutta kyllä sitten kuulette, kun mä tein siitä jälkimmäistä, että mitä mieltä mä olin siitä kisasta tai tälleen. Niin. Mutta toivottavasti nyt tämä Ferrari-kuskit sielläkin pääsis palkintopalleille, kun viime vuonna ne oli palkintopalleilla, mutta saas nyt nähdä. Mutta eikä siinä sitten enempää höpinoita, että tuli jo 20 minuutin video, niin vähän venyy nämä videot, mutta ei se mitään, ei se mitään. Toivottavasti tykkäätte katsoa näitä, että mä nyt yritän näitä laukua tänne, mitä kerkii jää ja näin edelleen, mutta jes, eikä siinä. Se on morjesta, moro moro!